Menikö sulla kauas äsken? Se on television äsken. Kato toi Assu ja itku tulee silmässä, mä telkkarille äsken. Se meni toi yökäymättä. Anna olla. Äitihän saisi halvauksia, jos sä kuulisit, että me raastetaan vieraita. No ei sitten. Jos mä saan sellainen yhdellä sitten siinä joskus. Se on itsekin jännittineen näköinen. Kato se itsekin se vielä nauttii. Nyt se on väsynyt jo. Nyt se käveli täältä sinne sullua. Pyöreille matolle. Yksin. Yksin. Itsekseen se nouski. Joo. Tästä se lähtee. Nyt se on väsynyt vaan. Nyt lähtee. Nyt menee pitkälle. Ei, menee se. Juu, menee se. Enää ei tosta polvilleen laskeudu. Voi ota kuvaa nyt. Mä videokuvaa koko ajan. Onko? Mä oon oikeesti halunnut sen. Se olisi muuten tarjonnut sitä. Mut se ei kannata saada. Se putuu aina jauhoilla. Ui! Hyvä. Oi, oi. Oikein hyvä. Se aikansa teki.